Ilmatila tähän kuuleinen, mutta ei ole mitään ongelmaa. Sitten luoksepäästävyys, no se on hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin. Siinä on jo lähellä vähän semmoista mielistelevän olostakin, mutta ei nyt semmoinen ole, mikä heittäytyisi selälleen. Mutta nuolemaahan tämä tulee, mutta se on +3 hyvän tahtoinen. Tuo kovuuspehmeys, kuinka se muistaa niin kuin epämiellyttävät asiat, niin siitäkin huolimatta, vaikka se vähän on semmoinen hösöttäjä, niin sitten se ei, tämän testin radan näitä kovuusjuttuja, niin se ei pitänyt mennä. Se selvitti, ne oli hyvin semmoisia kotoisia juttuja, että teillä kattilat kolisee kovasti, kun tynnyri pyörii. Keskellä maata asutte, maaseutua asutte. Joo, no ihan normaali juttu näin, mutta se on kohtuullisen kova tämän meidän arvosteluun. Sitten tuo temperamentti, niin se on just tämmönen, että tuossakin kun kelekkaa veettiin, niin kelekka parhaimmillaan antoi omaa kovaa ärsykettä, niin se kerkesi huomata, kun tuuli pyöritti lehtiä, niin se jo lähti niiden perään siinä välillä. Eli sen hajoaa se intensiviteetti, eli se on liian vilkas, silloin mielikuvitus käy liian kovan. Se kerkee, sille tarjotaan yhtä ärsykettä, niin se 3-4 huomaa siinä sivussa. Eli sitä on niin kuin pikkasen liikaa, niin se on +1 ja erittäin vilkas. Ei ole vielä häiritsevä vilkas. Häiritsevä vilkas olisi sitten miinuksen puolella. No senpä tähän, niin sillä on noin kova tuo temperamentti, niin ei se ole myöskään rauhallinen ja varma hermostoltaan sitten. Niin se on semmoinen, että hieman rauhaton, +1 plussalla ollaan, mutta vähän se otti painetta, se tällä lailla lähättelee. Ja se on hyvin lyhyt jänteinen jotenkin tuon ajatusmaalin. Mutta kuitenkin se pysyy kasassa, ei ole ongelma. Sitten tuo taisteluhalu, kuinka se haluaa käyttää hampaitaan lihaksissa tuossa. No, se ei varmasti käytä muuta kuin jalkoja. osoitti sen, että niitä se käyttää, mutta tässä meidän saralla tämä on aika lyhyt, niin siitä ei tule pitkästi. Eli taisteluhalu sille jää pieneksi, se on miinuksella. Sieltä tulee 10 miinusta. Sitten puolustushalu. Se on menossa hyökkääjää kohti, mutta se häntä heiluu koko ajan. Se on niin kuin, että ota minut syliin. Siellä on haluton, -1 on sen puolustushalu. Ja terävyys, kun se oli yksin tuolla seinässä, sitä uhattiin, niin ei se edes sirittänyt silmiin. Se ihan silmät kirkkaana kahtota, et sinä lyö kuitenkaan tuvaa ja sillä selvä. Se on pieni, ilman jäljellä jäävää hyökkäysalua. Täysin turvallinen, jättää vaikka kaupan ulkopuolella, ei varmaan tee kellekään pahaa. Mutta tässä niin se jää +1 se arvosana. Toimintakyky, sen rohkeus, kuinka se pystyy liikkumaan. Pimeissäkin niin se hösötti liikkua, mutta se miehi ihastui siellä, se on meitä vastaan. Ei sillä ole sillä lailla rajoitusta, ei se ole, ettei se uskaltaisi liikkua, mutta se vaan ei joutanut sinua siinä välillä hakemaan. Mutta näin ollen toimintakyky on plussalla, se on +1 kohtuullinen. Että se sille ihan kohtuullisesti pystyy toimimaan. Ja 11 oli miinuspisteet, 135 plussia ja kaiken kaikkiaan jää 124 ja hyväksytty.